No niin, otetaan vähän pyörästä videoa. Tässä on muutama juttu, mitä tähän nyt on tullut tehtyä tässä talven aikana. Ja tää alkaisi olla valmis ja joutaa sitä myöten niin menee myyntiin. Mulla on muita juttuja tulossa tossa. Isompia projekteja, niin tässä tila loppuu muuten kesken, niin tarvii vähän hävittää pois. Ja tosiaan niin 5,7 litran dieselikoneella. Se on Oldsmobile Delta 88 kone. Se on ehjä kone. Se itse tsekannut ja avannut ja laittanut. Ja tosiaan tuo polttoainetankkina on tuo oikeanpuoleinen tankki. Sinne polttoöljyä sitten ja napista käyntiin. Kytki on etukan vauhtipyörästä sorvattu Olssi hammaskehälle ja pulttijaolle. Se on sintterikytki hydraulisella painelaakerilla. Vaihteisto on Bosch-Hossi. Ensimmäisellähän Bosch-Hossi 1 eteen vaihteisto. Siinä ei ole edes vapaata. Tässä on yksi jippo, millä se on ratkaistu sillä, että sen liikuttelu on helpompaa. Tuo runko on tehty tarkkuusteräsputkesta, oli 32 millistä paksulla seinämällä. Emäputki on softailista. Ja sitten siihen on tehty kylkipalat ja toi runko on katkaistava ja avattava. Eli enäpäästä lähtee pyörä purkautuu. Eli tässä on nyt ollut ajatuksena se, että jos tarvii kytkintä tai muuta avata, niin ei tarvitse koko pyörää hajottaa, vaan saa tuon takarungon pois tuolta. Ja pääsee vaihteistoon ja kytkimeen käsiksi. Tuonne on tuonne penkin alle jemmattu Optima-akku. Se jaksaa veivata tuota Olssin dieseliä paremmin kuin hyvin. Ja siihen on sitten tehty itse niin hyvin sähköt nyt, kun itsellä taito riittää, mutta se on kuitenkin kutista sukkaa ja kaikkea käytetty. Siellä on sulaketaulu, siinä ei ole nyt kansi paikallaan. Virtalukkoa tässä ei ole, vaan tuosta lähtee pyörimään. Siellä on sähköpumppuja 2 kappaletta tuolla tankkien välissä, jotka lähtee kierrättämään vettä tuonne takavanteen sisälle, jossa on sitten jäädytin ja tosiaan itse tehty, siinä on 10 metriä ripakupariputkea, se oli aika helvetillinen homma tehdä. Ja tuo keskiseisonta tuki on sen takia, että tätä paikallaan käyttelee, niin tuo takarengas pyörii, siellä on potkuri samassa, niin ei pääse tuo jäädytin niin nopeasti kuumenemaan. Nuo kaikki kontrollit tuolla alhaalla, ne on itse tehty. Ne on nestejarrut edessä ja takana. Ja tosiaan toi takajarru on laitettu tuohon toisiovedon eturemmisiivan kylkeen. Ihan sen takia, että se toimii kytkinjarruna myös sitten, että sillä pystyy tuota remmiä suojelemaan sintterikytkimeen. Jos se haukkaa, niin tuolla voi ottaa vastaan, niin tuo remmi ei ole niin lujilla. Nyt tässä on ihan valot toimii kaikki. On LED-valoja sillä lailla, että sähkönkulutus on oikeastaan aika mitätön. Mutta pyörässä nyt kuitenkin kuuluu valo tolla, niin tässä on nopeusmittari toimii. Se on Harrikan nopeusmittari, niin kuin tuo valopaneelikin. Varmaan fiksummat se siitä huomasikin jo. Takastrutsit on 20 mm alumiinilevystä itse käsityökalulla tehty. Sitä kestää pyörää työnnellä ja muuta kaverin kanssa, jos tarvii liikuttelemaan. Mutta tää nyt on tehty niin siroksi, että ei ole mikään ongelma itsekään liikutella. Ja tuo keskiseisonta tuolle nosto, niin se tapahtuu tällä teleskooppivivulla. Siinä on vipuvarsi sen verran pitkä, että se on todella kevyt käyttää. Siinä ei tarvitse mitään kylätalkoita pitää, kun tämän keskituolen nostaa. Ja ajoasennossa niin tämä keskituki, niin se kääntyy tänne ja se mahtuu menee tuonne takoputken taakse piiloon, eli sitä ei tarvitse sieltä mihinkään povitaskuun laittaa, se voi olla siinä kiinni. Ja keula. Tämä on Harrikan 41 millinen tarvikekeula. Pikkusen pullbackia on Risereissa ja 4-6 tuumaa, kun tuossa oli korkeutta ja
Siinä on ihan hyvä ajoasento. Sellainen ryydikäs, ettei siinä tarvi maata tai mitään vastaavaa. Laturi on jemmattu tuonne mahdollisimman piiloon. Se on tuolla emäputkien takana. Se on 35 wattin laturi. Tässä on ihan vakio naftapumppu, mikä pumppaa tankista tavaraa, vaikka kyllä se sinne omalla painovoimallakin menee. Hehkulle on omat napit täällä. Siitä saa hehkutella, että saat vähentää savun muodostusta huomattavasti. Mittatikut, kaikki muut systeemit niin kuin autossa. Penkki on modattu vanhasta Harrikan penkistä. On irrotettavissa niin kuin kaikki osat tässä. Eli tämä pyörä on huollettavissa, että ei tarvitse rautasahalla lähteä purkamaan tästä. Jutut on mietitty sillä lailla, että se pystyy myös huoltaa ja korjaamaan tarvittaessa. Eli tarkoittaa sitä, että tuo sylterikannekin saa poistusta tarvittaessa runkoa purkamatta. Tässä on nyt vähän kuvaa tästä, että mikä tässä niin oli ajatus. Tämä nyt ei ihan ehkä järkeviä juttu ollut, mutta tämä tässä. Mä otan muutaman kuvan vielä sitten. Tämä on niin ahasta autotalli, että saa vähän tuota kokonaisuutta ja stuukkia siitä kanssa esille. Tämmöistä täältä.